Moi. Mä näytän tänään mun OC:ta. Anteeksi, mä teen tän videon, kun mä olen kipeä. Mä sain noroviruksen viime viikolla ja mä en oikeastaan... Siis mun on ihan pakko tehdä tää video just nyt, kun mulla on paska ääni ja tosi paha hinku. Yskä mä kuolen minä hetkenä hyvänsä, mut siitä huolimatta... Mä haluun tehdä tän videon just nyt keskellä yötä, kello on 4 ja ihan sama. Okei, mä näytän nyt mun OC:ta. Tässä on mun Undertale-alteri. Gothic. Mikäli se on se fontti, se on Papyruksen ja Sansin velipuoli ja sisarpuoli ja se on siis gender fluid, koska se on kaikesta laiskin tapa luoda hahmo, kun ei edes sukupuolta päätä silleen, eikä se kuulu sen hahmo mitenkään. Mä rakastan tätä hahmoa yli kaiken ja tää on tosi paha, siis tällä on tämmösiä kohtauksia aina välillä ja sitä pitää ymmärtää, kun sillä on näitä kohtauksia. Se on tosi pahaa, mutta siitä huolimatta se rakastaa kaikkia ihmisiä. Tässä on mun uusi alteri. Senkin nimi on Wolfy. Koska mä rakastan susia. Sudet on mun veljiä ja sisaria. Ja vittuun kaikki korkit ja kaikki muutkin koirarodut, koska ainoastaan ne, mitkä näyttää sudeltaan kauniita. Mä piirrän vaan niitä, koska kaikkia mun oseitten pitää olla kauniita. Niin tässä on tää, niin se on tosi paha ja silleen silloin enkelikoira nimeltä Softis. Softis on tyttö. Tääkin on tosi kiltti. Muuten persoonaton hahmo. Tässä on mun... Attack on Titan OC. Sen nimi on Rose. Rose on tosi... Päätä kutittu. Rose on tosi... Tosi. Sonic OC Minosa. Se on Sonicin ja Rogen tytär. Tähän ei oo gender fluid. Te näette noista tissestä. Sitten tässä on Poison. Se on tosi pelottava, kun se on tommonen tosi laiha. Sillä on noin äksät silmissä ja sitten siitä tulee tommoista radioaktiivista mälliä joka puolelta. Sen veri on vihreätä ja kaikki mitä se tekee on vihreätä ja kaikki mitä sitä lähtee on vihreätä. Ehkä kusi ja paskakin on vihreät, en mä tiedä, ei mua kiinnosta. Tässä on Sini, sillä on kans etky toi demoni muoto. Miten voi vittu ihmisellä saatana kutittaa enää näin paljon? Tässä on itse asiassa nämä kaksi on ihan poikia. Vaikea varmaan arvata, että onks nää homoi vai ei. Tässä on toi... Tän nimi on Oskari. Siis tää, milloin tää sateenkaarikieli. Sillä on iso dog. Tää toinen on tosi blondi ja se on tosi kiltti ja seksikäs ja söpö. Ja se pitää yleensä sellaisia bean-pipoja, mitä ne on semmoset. Ja sit sillä on tietenkin näitä lävistyksiä, koska mä oon muuten huomannut, että joka saatana hahmo, jolla on lävistyksiä, ne on aivan järkyttäviä. Mut siis kuitenkin sillä on siniset silmät, se on tommonen geneerinen blondi poika. Ihana blondi poika, sillä on lyhyt häntä, se on tosi originaala. Ja sitten tossa on se, tossa vieressä tommonen se emopoika, ystävä Jack. Se on harmaa, kuten huomaatte, ja sillä on tommonen emotukka. Ja paljon lävistyksiä, koska kaikilla emoilla on lävistyksiä. Siis kaikki emot piltelee, se on ihan totuus. Tässä oli mun ooseita. Älkää kopioiko, ne on mun ooseet. Nyt mä menen sairastamaan ja vittu.